Morjesta, morjesta. Nyt ollaan tänään jännän äärellä. Testis on Milwaukeein M18 reppuruisku vaihtosäiliöllä. Hinta oli 209 euroa keskusyksikölle, 189 tämä vaihtosäiliö. Vaihtosäiliö on periaatteessa vesipohjaa sille kemikaalille, torjunta-aineelle, lannoitteelle, INE. Tähän saa vesisyöttösäiliön, semmoisen mikä on pelkälle vetelle, jos sulla on vaikka kivipora tai betonileikkuri, mihin sun tarvii syöttää koko ajan vettä, niin tähän saa semmoisen niin, että sä pystyt syöttämään ainakin työmaalla vettä laitteelle ja sitten on vielä valumuottiöljylle, tälle tykymälle tavaralle, on oma säiliönsä. Se on tässä etuna, että jos on vaihtosäiliöitä eri aineita, niin sulla on joka tavaratyypille tai omalle aineelle on niin oma säiliönsä. Ne ei mene sekaisin, että tässä on pelkkä pumppu ja akku siinä ja valjaat. Säiliös on aina tuitteletku ja suuttimet ja muut, niin ei sekaan torjunta-aineet. 4,2 kiloa paino, 15 litraa säiliö. 7,6 metrihin ruiskuttaa maksimis. Paineet lähtee vähän päälle paarista, 8,3 paari. Siinä on 5 eri säätöä täällä, tai niinku 5 tehoaluetta. Ja virtakytkin sitten. Mä panin jo akun sinne. Akulle on täällä oma boksiinsa. Menee kaikki 12 ampeeriin asti. 12 amperituntiin asti olevat M18 akut, eli kaikki akut periaatteessa, mitkä on markkinoilla, menee sinne 9 amperin akulla täydellä paineella. Jatkuvaa ruiskutusta on testattu yli 3 tuntia, mitä mä katson. Ja sitten tässä on tämä itse kahva. Näytti kuvis, mitä mä ja videossa, mitä mä katsoin, tämä näytti niin kuin lapselliselta. Tai semmoiselta heppoiselta, niin kuin halavalta. Täällä on kahden oorenkahan tiivistys. Vai ja sitten kierrettävä tämä kiristysliitin tähän. Ja säätösuutin tuli mukana. Tää saa säädettyä aika hienolle ja sitten tosi suurelle. Sitten tuli vain tällainen piukkasuutin, kulmasuutin, minkä saa vaihtaa tuon tilalle. Valjaissa on lannetuki ja sitten tämä etutuki. Tähän saa niinku etutuen ja sitten tää alhaalla on, menikö se jo konkeli? Ei, tuolla se. Sitten on tästä edessä kiinni, saa kiristää. Tämä ristituki tässä auttaa sen, että kun sä liikut ja muuta, kun se on painava, niin ei valu valjahta. Sitten tuo tukee täältä lantiosta, tukee tämä, saa kiristää tähän. Tämä on niin kuin näin tyhjänä ainakin tosi jämäkän oloon. Että täydellä, jos siellä 15 litraa, niin kannattaa jotenkin korokkeelta varmaan se heittää selkään. Joo, tässä säiliössä on etuna se, että tämä on tyhjennysroppu, mitä mulla on tuo pumpattava klooriruisku. Niin se on hankala tyhjä, tässä on sellaista sotkemista ja sitten se on vähän hankala täyttääkin. Tää on vain raaka sihti sisällä ja tuolta se imee. Se negatiivisuus tässä on, että ei tarvitse saada imettyä tyhjäksi. Tämä säiliön rakenne on sellainen, että vaikka se keinut ja muuta, niin sinne jää sellainen puoli litraa litra aina ainetta. Mä en ottanut yhden säiliön, kun mä siitä on Milwaukeelle annettu palautetta, että jos sieltä tulisi vähän erimoinen säiliö johonkin vaiheessa, semmoinen mikä imisi ihan tyhjäksi. Klooriruiskutus on kuperapohja ja syöttö alhaalta, niin sen saa aina tyhjäksi. Jaha, lähti poltin pään. Joo, niin eli mä toivon, että siihen tulisi sen verran tuotekehitystä, että tulisi semmoinen säiliö, että se imisi sen tyhjäksi asti. Tässä on vain kaksi tämmöistä hakasta ja tää valjas kautta rungot on se, tää jäykkä letku ei oo mun mieleen niin paras. Mä roikotaan sitä tuolla vaan. Se käytännössä nostetaan vain tänne.
Noin, tilahan se menee tuonne hakasiin ja sitten edes ja takana on... Nyt se jäi väärälle puolelle tuo mun klipsi. Noin. Tuonne pannaan vain noin edestä ja takaisin. Siitä pois sitten. Tää päällimmäinen säilytys tässä kahvassa, minkä tuon kahvaan saa, niin se lähtee siitä aika nopea valu. Tässä on pystykiinnitys sitten, että sen saa tuohonkin. Joo. Ei mitään siinä tärkeimmät. Otetaan siitä puhtaalla vetellä pienet testit. Tyhjennysroppu on tosiaan hyvä, siitä on mukavasti tyhjällä ja jos on eri torjunta-aineita, mitä usein käyttää, niin on hyvä. Ja sitten se, että kun se tosiaan sen 7,6 metriin pystyy ruiskuttamaan, niin se mitä on huopakatto ja sammalienpoisto ja muita tehnyt haastavissa paikoissa, niin sillä saa aika kauas ruiskuteltua noin kuin vaarallisia paikkoja, ei ole valiohia ja muita. Niin pystyy aika kaukaa vetelemään semmoisia aineita ja sitten tietysti jos jotakin kasvin torjunta-aineita isompia määriä pajuulle tai muille vetelee, niin onhan tämä ehdoton semmoiseen. Testataan pian, että kuinka se käyttäytyy ja kuinka pienelle sen saa. Että se. Mua kiinnostaa se lähinnä siinä, että saako tämän suuttimen niin pienelle. Kloorius on ollut se ongelma, että vettä tulee aina liikaa. Mulla on siihen paljon suuttimia, säätösuuttimia ja erimoista viuhkaa ja erikoissuuttimia. Mutta se tahtoo sisätiloissa, ei ole ulkona niin paha. Kivijalous, muurahaa, sille ei ole paha. Mutta sisätilatorjunnoissa, niin se tulee aina liikaa kosteutta. Se on vähän huono rakenteelle ja pinnoille ja sitten siinä haaskaantuu niin kuin torjunta-aineita. Torjunta-aineet maksaa kumminkin satoja euroja, osaan 600 euroa litra. Toki se on tiiviste hinta. Mutta kun sen saisi pienemmälle, niin siinä säästyisi luontoa ja asiakkaan ja omat rahat. Ja sitten Gloorialla on ollut se ongelma, että sillä pitää tehdä nopeita vetoja. Niin odotukset on kovat, mutta otetaan pieni testi, että minkä muista sumua sieltä saadaan tulemaan. No niin, nyt mä heitin sen niskahan ja raskas on. Täytyy kyllä sanoa, että on raskas. Mulla on joku 4 litraa tuo tavaraa ja on raskas. Ja lähtien sen mä pistin. No nyt se on pienimmällä. Tuo pienimmällä ja saanko suutinta vielä pienemmällä. No saa, nyt se on aika pienellä. No kyllä tällä nyt saa semmoista. Palumia lähti niinku tulemaan heti. Saako vielä pienemmällä? Kyllä vain tulee palumia tälläkin. Katsotaan auttaako paineen nosto siihen. No kyllä tällä nyt saa tuon vähän huokoinen pinta, mutta vanhan kakkosella. Aika paljon tulee tälläkin nestet. Vähän tulee niinku liikaa. Sinänsä on vähän pettymystä. Tää ei vissiin mene enempää kiinni. Kyllä se taitaa olla siinä mitä saa. Mutta saa tällä nyt niinku paremmin kuin Gloorialla. Ei se niin nopeaa lähde valumaan. Se on nyt kakkosella mulla. Katsotaan paraneeko se. Se on nyt ihan täysillä. Nyt se äänikin vähän korjaa. Tässä on liikaa sumua, tulee niinku liikaa tuollaista hienoa hiukkasta. Tässä on 1. 2. 3. Kyllä se vissiin tuo 2 on. 2:lla ja suutin ihan kiinni, niin se on paras. Mutta
Sitten tulee liikaa tavaraa, mutta on tämä hallitumpi kuin Floriolla. On tämä hallitumpi sillä. Otetaan vähän suutinta enemmän auki. Käytän. No nyt se on ihan täysin auki. Niin sillä saa ihan periaatteessa tuollaista suoraa lentua. Ja hiljaa ne on. Nyt tää on melkein niin kuin painetta. Se on täysillä ja suutin auki, niin sehän lähtee vaikka mihinkään asti. Tuu vähän tänne kameran taakse. Justi jotakin. Sellaisia kattoja ja muista, mistä mä puhun, niin on helppo ruistuttaa. Mutta en tiedä sitten, mä en tiedä, onko tuo standardikoon liittimet, saako tähän tuota vielä hienompaa suutinta. Täytyy vähän perehtyä, että onko siinä normi kiertä. Ovi kahtuu niin nopeaa, että tuota... Mutta se ykkösteholla... Se oli... No joo, ja kyllä se silti... Se on niinku positiivista, että se katkee, se syttyy heti ja sammuu heti. Se ei jää niinku rokelta. Ja tuolla kahvallakin pystyy vielä vähän säätä kahvan niin asennolla. Sitä saa pikkuisen säädettyä, jos haluaa. Mutta kun se monesti on hyvä, kun on vähän enemmän painetta, niin se sumu on tasaisempi. Tää kakkosasento ja suutin kiinni, niin tää on se varmaan, millä mä toimin. Mutta pieni pettymys oli. Ja sitten raskas tuolla 4 litralla, niin vähän taas paino. Mutta ehkä aika näyttää ja hakee vähän säätöjä ja testaa, niin sillä sen näkee sitten. Mutta se on semmonen. Joku väitti, että tää saa helposti tän kahvan tänne, muuta kuin laittaa vain. Mutta ei tarvitse kuvitellakaan, että tätä laittaa tästä. Pysty. Ei ikinä löydy niitä koloja sieltä. Ei mitään, mutta seuraavaan kertaan. Moro moro.